keskipäivän aurinko jäänyt taakse, kello 13.25, Turtola taustalla, verenpunaiset pihlajat, vuoden viimeinen päivä aurinkoisissa merkeissä, talonmies palvelee Pirkanmaa, palvelee koko Pirkanmaalla, puutarhatöiden paikka on jälleen varmaan maaliskuulla, mikäli tulee tällainen leutotalvi, silloin kaadetaan jälleen pensasaitaa, puita, miten vaan, toki. Moottorisaha käynnistyy vaikka välittömästi, mikäli niin sovitaan. Yhteystiedot videolla ja blogissa, ottakaa yhteyttä, nautitaan talvesta. Valkoista tulevaisuutta kaikille, valkoinen jouluhan meille jo koittu. Näissä merkeissä se on moro, sana komeet toisille, yhteystiedot videolla ja blogissa.